voittamaan maailmanmestaruuden. Natsefa Metsikemu nousee kakkosiksi. Kemrinlassi tällä hetkellä vielä kolmantena. Saskamaatti tulee ja voittaa maailmanmestaruuden. Voittaa ylivoimaisesti sen, sillä tavalla ylivoimaisesti tähän lyö. Kemrinlassien loistavalla komealla kirillä. Kakkoseksi tulee Asefa Metsikemu ja Haile Gebrselassie jätetään kolmanneksi tällä kertaa. Espanjalaiset sekä Fabian Rogero että Jose Rios tekevät valtaisan hienon juoksun, mutta ennen kaikkea tämä juoksu on ollut kyllä, tämä on ollut Charles Kamaatin juoksu. Niin upeasti tämä Kenian tämän vuoden mestari taktisesti juoksee, että täytyy sanoa, että oli harvinaisen kypsä juoksu nuorelta mieheltä. Ja ennen kaikkea tietysti se, että hänen kirinsä oli kyllä sellainen, että ei mitään sanomista. Sieltä tulee muun muassa maaliin täysin uupuneita miehiä. Siinä tulee yhdysvaltalaisjuoksija Abdirahman maaliin. Sieltä tulee toinen mies, eli tämä Gefle Tsekki, täysin uupuneena hänkin. Kova on ollut reissu ja se kypsyttely. Sitä kypsyttely oli niin hirmuisen pitkä. Voittaja siis Charles Kamaatti Etiopia 27.53.25. Etiopian Asefa Metsikemu hopeaa 27.59.30.97. Ja pronssia Etiopian Haile Gebrselassie 27.54.41. Näin vuonna 2001 MM Edmontonissa. Sitten vuoden 1996 jälkeen Haile häviää ulkoratajuoksun. Ja kolmeen siis lähti omille teilleen ja edelleen tämä seuraavien ryhmä hyvin koossa. Siinä Petri Kykyri kärjessä, Santtu Mäkinen toisena ja kolmantena jäsenenä siinä porukassa on Yrjö Pesonen. Mutta tämä kolmikko taistelee siis joista 4, 5 ja 6, koska kärjen järjestys edelleen siis Holmeen, Utriainen ja Kotila. Ainoa siinä on se, että jos tämä kolmikko ottaa Kotilan kiinni. Se on mahdollista, niin silloin tässä on mahdollisuus nousta vielä taistelemaan bronssimitalista, ja kyllähän tässä sellainen meininki nyt takasuoralla näyttää olevan, että tämä kolmikko Kotilaa lähestyy koko ajan. Kyllä, eikä mikään myöskään takaa, että Utriainen pysyy siinä yksin kovin pitkään, koska sehän yleensä on se inhottavin paikka silloin, kun kaveri on karannut omille teille, niin kuin Holmeen on tehnyt, niin silloin Utriainen se väsymys voi iskeä hieman nopeammin, mutta kyllä hänellä toisaalta ainakin vielä tällä hetkellä on sen verran etumatkaa seuraaviin, että vaikka hän on jäänyt Jannesta noin 50 metrin päähän, niin hänestä eli Jussi Utriaisesta seuraavaan Marko Kotilan on aika tasan 100 metriä, joten kyllä se homma siltä osin näyttää selvältä, mutta kun katsomme sitten tätä Kykyrin johtamaa kolmikkoa, joka hyvin pian on saavuttamassa Kotilan, niin ties mitä tässä vielä ehtii tapahtua ennen kuin maali on saavutettu. Tässä juostaan kuitenkin vielä 7 minuuttia ennen kuin homma on ohi. Ja nyt Pesonen joutuu sitten jälkijoukosta taas jäämään, mutta tämä mies on se, joka kisaa johtaa, eli Janne Holmeen. Jannellahan on tulevaisuuden tavoite ilman muuta maraton juoksussa. Hän on todennut sen, että ratajuoksijana vauhti ei riitä menestymiseen, ja ensi kokeiluhan oli ihan rohkaiseva 2:16 maratoni, ja vaikka siitäkin on maailman kärkeen sitten jo minuuttitolkulla kiinni kirittävää, niin ilman muutahan siinä on paremmat saumat päästä ihan kansainväliseenkin vauhtiin kuin jos on ratajuoksijana 2 minuuttia maailman kärkeä hitaampi kympillä. Se on nimittäin aika toivottoman kaukana sellaisen raon kiinni imeminen. Ja maratonin pohjaahan pitää juuri tällä tavalla rakentaa. Jannekaan nyt ei ole vielä iällä pilattu juoksija. Hänen pitää vain sitä pohjaa rakentaa ja sillä tavalla sitten saada ehkä sellainen kuntopohja itselleen, millä voisi maratonilta lähteä vähän kovempia tavoitteita hakemaan. Kyllä tämän päivän niin vitosen kuin kymppikin juoksijat, sen lisäksi, että ovat tietysti kestäviä, ne ovat melkoisia kiritykkejä kaiken lisäksi vielä. Ja nyt tässä on tapahtumassa se sitten, että Marko Kotila aivan maalin kohdalla ajetaan kiinni. Siinä on Petri Kykyri ja Santtu Mäkinen kaksikko. Nyt sitten aivan Kotilan kannassa. Ja näin kun 5 kierrosta matkaa on näillä kilpailuilla maaliin, niin kolmikko on yhdessä ryhmässä. Utriainen on turvallisesti siellä kilpailun kakkosena. Hänellä ei ole minkäännäköistä hätää. Ja Holmeen vastaavasti turvallisesti juoksemassa ilman mitään haavereita kolmanteen peräkkäiseen Suomen mestaruuteensa. Ja vähän tämä vauhdin lisäys saattaa tietää sitä, että tässä sentään mentäisiin alle 30 minuutin vauhtia. Ja takasuoralla samaan aikaan, kun siellä käydään mehupisteellä, niin siinä on Kykyri teki sitten jo omaa ratkaisua myöskin, eli hän ei käynyt ollenkaan tankkaamassa ja teki hetkessä muutaman metrin eroa Mäkiseen ja Kotilaan. Ja Holmeen kiertää uudelle kierrokselle, eikä katsele kelloa niin kuin useimmat muut tässä kisassa.
Ja katsotaan, käykö hän sitten tankkaamassa tässä ja virkistäytymässä. Lisää etumatkaa on tullut Utriaiseen. Nyt eroa on kohta jo 100 metriä, mutta vastaavasti myöskin Utriaisesta seuraaviin välimatka koko ajan vain kasvaa. Hän on nyt jo reippaasti toista 100 metriä edellä seuraavia. Siellä siis Kykyri on tehnyt pienen ratkaisun, ohittanut siis Kotilan. Ja Kotilan kaverina tällä hetkellä on sitten Santtu Mäkinen. Korkeushyppy paikalla Mika Polku. Siellä on riman korkeus 2.15. Ja korkeushyppy on yksi tietenkin näitä mielenkiintoisia kilpailuja. Oskari Frösen, Mika Polku, siinä tämä kaksikko, jota herkeämättä seurataan. Ja nyt Mika Polku sitten tyylikkäästi ja komeasti 2.15. Ja nyt Polulta niitä näyttöjä kaivataan tietenkin tässä kilpailussa, koska Frösenilta tämä äärimmäisen kova aara ja 2.30 on tällä kaudella mennyt jo. Ja säännöthän sanovat selkeästi, että jos sinne toinen hyppää ja aikoo mukaan, niin se aara täytyy myöskin ylittää. Ja sitä paitsi Frösen on ollut itse varmuus tämän kauden kisoissa. 2, 8 ja 6 tuloksia on tullut, ellei nyt ihan liukuhihnalta, niin tarpeeksi usein. Holmeen Utriainen edelleen omilla paikoillaan ykkösenä ja kakkosena. Ja seuraavilla sijoilla ei mitään kovin dramaattisia ratkaisuja, paitsi että olisiko käymässä niin, että Kykyri lopullisesti jättää Kotilan ja Santtu Mäkisen. Kyllä se vähän siltä näyttää tämä homma tällä hetkellä. Siellä Suvereenin kärkikaksikon Holmeenin ja Utriaisen takana. Kyllä se näyttää siltä Kykyri. Tällä hetkellä Kykyri juuri tulee maalin kohdalle ja eroa on Kotilaan ja Mäkiseen. Sitä on sellainen 25-30 metriä. Ja Kykyri tällä hetkellä siis pronssimitalissa kiinni. Utriainen kakkostilassa ja mestaruus on menossa Ahvenanmaan suuntaan Janne Holmeenin ansiosta. Ja juuri nyt siinä menee kaksikko Kotila ja Mäkinen ja vastaavasti kierroksella on ohitettu siinä sitten kilpailija numero 35 eli Tuomas Tsakkeus. Mestarin urakka on käymässä kohti viimeisiä kierroksia. Pari kierrosta vielä juostavana ennen kuin tämä homma on ohi, siis kaksi täyttä kierrosta ja sitten seuraavina, mutta kovin kaukana lähinnä tulee siis Utriainen, jolle kaksi kierrosta tulee juuri sillä hetkellä, kun Holmeen jo kaartaa takasuoralle. Eli ykkösen ja kakkosen eroa tällä hetkellä metrissä mitattuna on noin 103. Aika tarkkaan siis neljäsosa kierroksesta ensimmäisen ja kakkosen väliä. Ja sitten seuraaviin tulee vielä enemmän ja katsotaan ne sitten tarkalleen, kun maali on saavutettu ja ajat on merkattu ihan sekunnin ja sadasosien tarkkuudella. Holmeen on kiristänyt sen verran, että ilmeisesti tässä sittenkin saadaan voittoaika alle puolen tunnin. Ja sehän nyt on tosiaan vähin, mitä voidaan vaatia. Naisten sarjassa juostaan matka, joka tarkkaan mitattuna on 3755 metriä. Ja siihen kilpailuun on kaiken kaikkiaan 90 kilpailijaa lähdössä tavoittelemaan Euroopan mestaruutta, paitsi henkilökohtaisessa kisassa myöskin joukkuekilpailussa. Tämähän on melko nuori kilpailutapa Euroopan tasolla. Maastojuoksun EM-kisat vietiin läpi ensimmäisen kerran vuonna 1994. Ja mestareiden vaihtuvuus on tietysti ennen kaikkea nuorten sarjassa melko rajua, mutta yleensä Portugali on se maa, joka on näitä kisoja hallinnut. Ei välttämättä naisten sarjassa, mutta etenkin miesten puolella Portugali on ollut vertaansa vailla oleva Euroopan maastojuoksumaa, mutta tässä kilpaillaan nyt naisten ja nimenomaan nuorten naisten mestaruudessa. Suomellakin on 5 kilpailijaa mukana, Elina Lindgren, Riina Tolonen, Anni Tuimala, Ulla Tuimala ja Annukka Yli-Kantola, mutta ennakkoon yksikään suomalaiskilpailija ei kyllä kuulu asiantuntijoiden mielestä ennakkosuosikkeihin. Viime vuonna mestaruuden tässä sarjassa voitti Portugalin Ines Monteiro, mutta hän on sitten siirtynyt jo aikuisten sarjaan. Ja viime vuonna lähinnä häntä maaliin tulivat Sveitsin Nikola Spirig, Romanian Anne-Marie Mutsinga ja Turkin Tyrkan Erismis. Ja koska nämä kaikki vielä kilpailevat tässä sarjassa, niin lienevät ennakkoon vahvimmat suosikit kärkipaikoille. Sää kilpailupaikalla on erinomainen, ehkä liiankin hyvä maastojuoksu ajatellen. Lämpötila on noin 10 asteen paikkeilla. Ja kun sateitakaan ei kovin paljon tällä alueella ole ollut viime aikoina, niin sitä normaalia mutaista maastojuoksua tuskin nähdään, ellei sitten rata päivän mittaan sen verran muutu kuraiseksi, että ainakin miesten sarjassa, joka on viimeisenä vuorossa, saadaan jonkun verran sitä kunnon maastojuoksutunnelmaa, mutta ehkä kilpailijat pitävät siitä, että pääsevät
näin hyvissä olosuhteissa kilpailemaan. Tämähän eroaa tietysti hyvinkin paljon totutummasta ratajuoksusta. Ja yleensä maastojuoksu kehittää kyllä ihan omat tyyppinsä, jotka menestyvät siinä kilpailumuodossa. Mutta tällä kertaa mennään nyt todellakin ehkä turhankin hyvissä olosuhteissa ja ainakin alkumatkalla tässä sarjassa melko sopuisaa vauhtia. Koko ryhmä on vielä melko hyvin koossa, eikä mitään suuria eroja synny tässä ensimmäisen kierroksen aikana näköjään kohta jo. Ensimmäinen kierros on täyttymässä, ei ihan vielä, mutta minuutin kuluttua tiedämme sitten, onko harvennusta tapahtunut tässä kilpailujoukossa. Numero 32 vietetä ryhmää. 132, anteeksi, ja hän on Türkan Erismis Turkista, joka on yksi ennakkosuosikeista. Turkilla on muutenkin hyvä, vahva joukkue. Siinä vieressä juoksee nimittäin toinen ennakkosuosikki Elvan Can, numero 134, joka myöskin on varteen otettava ehdokas vaikkapa mestariksi asti. Ja kolmas turkkilainen kärkiryhmässä on numero 131, Arzu Berk. Ja kun katsotaan tosiaan näiden merittejä, niin viime vuonna siis turkkilaisista Türkan Erismis oli neljäs ja Turkki voitti joukkuekilpailun ja sitä mestaruutta se on puolustamassa näköjään väkevällä panoksella. Neljäntenä juoksee sitten numero 91, joka on Portugalin Jessica Augusto. Ja suomalaisjuoksijoita ihan kärkiporukassa ei näy, sitä vastoin siellä on yksi Ruotsin kilpailijoista, numero 124 Ida Nilsson, joka hänkin kuuluu ainakin ruotsalaisasiantuntijoiden mielestä ennakkosuosikkeihin ja saattaa olla, että pystyy sen lupauksen myöskin lunastamaan. Hänellä on hyviä sijoituksia sekä ratajuoksussa että kohtalaisen hyviä myöskin maastojuoksussa. Oli vuosi sitten 14 nuorten sarjassa Euroopan mestaruuskisoissa, mutta se on tietysti aika vaatimaton saavutus verrattuna ennakkoon vahvimpina pidettyjen turkkilaisjuoksijoiden saavutuksiin verratessa. Elvan Can näyttää yrittävän jo alkumatkalla eroon muusta porukasta. Hän on aikaisemmin edustanut Etiopiaa, siis tämä numero 134. Silloin hänen nimensä oli Hiwan Abeye ja hän on sijoittunut nuorten maailmanmestaruuskisoissa maastojuoksussa yhdeksänneksi vuosi sitten. Ja on ratajuoksussa saavuttanut nuorten Euroopan mestaruuskilpailussa kakkostilan 5000 metrin juoksussa 99 ja aika väkevää hänen menonsa on. Kärkiporukkaan on sitten myöskin liittymässä numero 6 Judmila Valchok, Valko-Venäjä, ja myös hän on ennakkoon yksi varten otettava ehdokas vaikkapa mestariksi asti. Hän on nimittäin tämän vuoden nopein eurooppalainen 5000 metrin juoksussa naisten nuorten sarjassa. Ja vaikka tietysti ratajuoksumeritit eivät välttämättä aina ole parasta vertailua tähän maastojuoksuun lähdettäessä, niin kyllähän kuuluu ehdottomasti tämän porukan ennakkosuosikkeihin. Ja 111 myöskin kärkiryhmässä on viime vuoden kakkonen Nicolas Pirig, Sveitsi. Joten ainakin ensimmäinen kierros mennään täysin suosikkien määräämässä tahdissa. Kärjessä siis edelleen Turkin Elvan Can. Ja siinä siis sveitsiläinen viime vuoden kakkonen Nicolas Pirig, numero 111. Ja numero 6 siis Ljudmila Valchok, Valko-Venäjä. Turkin Elvan Canin vauhdinpito on riittänyt sen verran hyvin muille, että kärkiporukassa mukana hänen lisäkseen enää 4 kilpailijaa. Ja siinäkään ei kovin suuria muutoksia ole tapahtunut. Jonkun verran rankan näköistä vauhti näyttää olevan myöskin turkkilaiselle itselleen. Lähinnä häntä juoksee siinä numero 108, joka on Tatjana Chulak, Venäjän juoksija. Ja hän näyttää aika hyvän voiman sieltä, samoin numero 51, joka yrittää sieltä vasemmalta ohi. Ja 51 on Juliet Potter, Iso-Britannia, jolla on kaksoissisar myöskin mukana kilpailussa. 91 edelleen kärkiporukassa Portugalin Jessica Augusto. Suomalaiset eivät ihan tähän kärkivauhtiin ole pystyneet, mutta kun katsotaan sitten joukkuekilpailua, niin Suomi oli ainakin alkuvaiheessa sen verran hyvällä joukkuesuorituksella mukana vielä, että se oli joukkuekilpailussa kuudentena. Ja tällä hetkellä se on jo viidentenä, kun kaksi kierrosta on juostu ja viimeinen on jo menossa. Eli Iso-Britannia, Turkki, Ruotsi, Portugali, Suomi siinä joukkuekilpailun järjestys ja henkilökohtaisessa kisassa näyttää siltä, että edelleen Elvan Can saa pitää johtopaikkansa, vaikka välillä joku siellä käy hetkeksi vetopaikalla, kuten nyt näyttää olevan Tatjana Chulakin tavoitteena. Ja Portugalin
Augusto pitää edelleen kolmatta tilaa ja neljäntenä on sitten Sveitsin Nicolas Pirig ja viidentenä kärkiryhmässä Juliet Potter, Iso-Britannia, ja näiden kesken todennäköisesti mestaruuskamppailu käydään ja kenellä sitten sitä kirja riittää, se jää nähtäväksi, mutta sekin tapahtuu aika pian, koska matka on vääjäämättä loppumassa ja kolmas kierros on jo reilusti yli puolen välin, joten aika pian sitten se kirivaihe alkaa ja näyttää siltä, että ainakin juuri tällä hetkellä Tatiana Chulak on se, joka haluaa testata Chanin vauhtikestävyyttä, mutta hyvin turkkilainen vastaa ja voi olla, että Portugalin erittäin viisaasti kärkiryhmässä juossut Jessica Augusto on se, joka lopussa löytää parhaan kirivaihteen. Hänen juoksussa näyttää ehkä kevyemmältä, hän on siis numero 91, mutta erittäin hyvin tulee myöskin Sveitsin viime vuoden kakkonen Nicolas Pirig ja rajusti taistelee myöskin Iso-Britannian Juliet Potter pysyäkseen tässä kärkiryhmässä mukana ja viiden juoksijan ryhmä on jättämässä muita edelleen lisää tässä ja nyt ei valitettavasti sitten nähdä suomalaissijoituksia kilpailun tässä vaiheessa, mutta ehkä pian sitten sekin hetki koittaa, kun maaliin tullaan ja aika kaukana muu porukka tällä hetkellä viiden juoksijan ryhmästä on ja nyt näyttää kyllä siltä, että Iso-Britannian Juliet Potter ainakin hetkeksi näyttää saavan ihan tarpeekseen tästä vauhdista ja yllättäen näyttää myöskin siltä, että Portugalin Auguston kevyt meno ei sittenkään riitä kärkikolmikolle, jossa Chan edelleen pitää ykköspaikkaa, Venäjän juoksija Chulak kakkosena ja kolmantena Sveitsin Nicolas Pirig. Mutta sitten saa myöskin Augusto uudelleen rytmistä kiinni ja neljäntenä lähtee mukaan mestaruustaisteluun. Sitä vastoin Potter auttamatta jää tässä alamäessä ja pian ollaan sitten viimeistään siinä vaiheessa, jolloin Chanin mestaruus on puntarissa. Spirig näyttää irtoavan hyvään kiriin, samoin tekee Chulak. Augusto pari metriä kärkikolmikon takana tällä hetkellä ja Potter jäänyt jo 15 metriä, joten hänestä ei mestariksi tänään ole, mutta mestaruudesta käydään raju kamppailu ja Sveitsin Spirig näyttää avaavan pelin sen verran raisulla kirillä ja sitten tulee Auguston mainio loppuviritys, mutta kyllä siinä niin käy, että mestaruus menee Portugaliin, Spirig nimittäin kompastuu lopussa ja niin Augusto ottaa kirin voiton ja Spirigia kakkoseksi, Chan kolmas ja Chulak neljäntenä. Kyllä yllättävän hyvin lähti portugalilaisen kiri, eikä se ennakkoveikkailu siinä viimeisen kierroksen aikana ollut turha, että hänestä ehkä löytyy se kevyin kiri, vaikka välillä näytti siltä, että hän ei ihan kärkivauhdissa pysy, mutta löytyy kuitenkin sellainen vaihde, että mestaruus meni Portugaliin tässäkin kilpailussa, vaikka yleensä naisten sarjassa Portugali ei ole juhlinut läheskään yhtä vahvasti kuin miesten kilpailussa, mutta nyt kävi tällä kertaa näin. Numero 29 tuli maaliin, eli Ulla Tuimala. Saatiin yksi suomalaisjuoksija näihin kuviin mukaan, mutta mestaria tietysti kamera seuraa kiihkeämmin myöskin loppuratkaisun jälkeen. Jessica Augusto Portugalista nuorten sarjan ykkönen naisten kilpailussa Euroopan maastojuoksukisoissa vuonna 2000. Nicolas Pirig, Sveitsi kakkonen, Elvan Chan Turkki, joka veti koko matkan loppujen lopuksi kolmantena, Tatiana Chulak neljäs ja viides Juliet Potter. Sen jälkeen Olga Krivak, Ukraina Jane Potter, eli kaksoissisar seitsemäntenä, Aljesa Dubovic, Ukraina kahdeksas, Colette Fagan, Iso-Britannia yhdeksäs ja kymmenes on Turkin Tyrkan Erismis siinä parhaat naisten sarjan osalta silloin, kun puhutaan nuorten naisten kilpailusta. Siinä vielä tulokset. Augusto Spirig, Chan mitalikolmikkona, sen jälkeen Chulak Potter, Krivak, Jane Potter ja Dubovic kahdeksantena. Ja yhdeksäs siis Colette Fagan, kymmenes Tyrkan Erismis. Nuorten sarja jatkuu nyt miesten juoksulla ja nuorten naisten kisassa sen verran, että parhaat suomalaiset tulivat maaliin 20 joukkoon, eli Ulla Tuimala oli 17 ja Elina Lindgren 18 ja Iso-Britannia voitti naisten joukkuekilpailun. Ja sitten näiden kilpailujen osanottajamäärältään suurin sarja, hieman toista sataa kilpailijaa ainakin lähtölistan mukaan lähtee tavoittelemaan
mestaruutta hieman yli 6 kilometrin matkalla. Ja ainakin alkumatkalla mennään nyt ruotsalaisten määräämässä vauhdissa. 131 ottaa kärkipaikan Henrik Ahnström, mutta ihan toinen juttu on, onko hän sitten kärkipaikalla, kun tämä kilpailu on loppuvaiheessaan. Suomella on yksi kilpailija mukana tässä, numeroa 38 kantaa Jukka Keskisalo. Ja ainakaan tämän kuvan perusteella ei ihan tarkkaa selvyyttä saa siitä, missä kohdin kilpailua hän on tässä alkurynnistyksen jälkeen, mutta sehän selviää viimeistään siinä vaiheessa, kun viimeinen kierros on juostu loppuun asti, myöskin hänen sijoituksensa. Tässäkin on odotettavissa ennakkoon aika mielenkiintoinen kilpailu, koska tästäkin löytyvät lähes kaikki viime vuonna tässä sarjassa kärkisijoille juosseet kilpailijat, joten vähitellen taatusti tässäkin suosikit lähtevät pitämään parasta vauhtia, ja yksi sellainen siirtyykin aika pian kärkeen. Hän on numerosta 10 Venäjän Aleksander Sekletov, jonka useimmat asiantuntijat veikkaavat tässä kilpailussa ihan kärkipaikoille. Eri asia sitten on, pystyykö hän sen lunastamaan. Se ei tietysti aina niin kovin helppoa ole. Siellä hieman ulompana juoksee myöskin Saksan numero 48 Wolfram Müller. Hänkin ennakkoon kärkeen veikattu juoksija, joka ratajuoksuissa on osoittanut erittäin hyvää vauhtia nimenomaan keskimatkoilla. Hän pystyy 8 minuutin juoksua sellaiseen 1.47 aikaan, ja tonni vitonen on taittunut hieman alle 3.40, ja se on eurooppalaisella junioritasolla aika kovaa vauhtia.